Joo. Joo. Siinä se vieläkin chillaa. Siinä on taas yön aikana satanut muutama hassu sentti. Jos mä saisin päättää, niin tätä lunta ei tarttis ollenkaan. Päivän ensimmäiset lumityöt tehty ja todennäköisesti vielä pari kertaa tänään vielä. Luvattu ainakin tällä viikonlopulle ja ensi viikolle todella paljon lunta. Mä lähden seuraavaksi tosiaan hakemaan Benkkuu tuolta Vantaalta. Benkku oli mun mutsin kanssa 2 päivää ja 1 yön tuolla Tallinnassa. Ja nyt on lauantai ja vapaa päivä, niin mä käyn noutaa sen sitten tänne kotiin. Täällä hommikkusta. Benkku haettu ja lähdetään kotiin päin. Oliks kiva reissu? Mm-hmm. Mitä teitte? Ihan kaikkea. Vähän kaikkea. Kaikki, jotka olette joskus laivalla käynyt, niin kyllä te tiedätte. Se on rankka reissu. Tänään aloitin duunit vähän myöhemmin. Oon ollut nyt pari tuntia töissä. Otan tän Toyota Bladein tästä. Ja lähden tonne Kaarinan toimipisteelle. Mulla on mahdollinen ostaja tälle autolle. Ja mä käyn esittelemässä ja asiakas pääsee koeajamaan. Elikkä Toyota Blade, etuvetonen, 3,5-litrainen, 2GR. Moottori, eli V6 kyseessä. Pyrki vanteet alla ja madallusjousta siellä on. Ja mun mielestä upea laitos tämmöseen koppaa tolla tekniikalla. Ekaa kertaa pääsen itekin testaamaan kunnolla tien päällä tätä kyseistä autoa. Mut nyt mä lähden tonne Kaarinan suuntaan ajelemaan tällä. Mukavat ajot on tiedossa, kun on luvattu tälle illalle ja ensi yölle yhteensä semmoset 18 senttiä lunta. Perillä. Tänään on tosiaan maanantai, Turun piste on maanantaisin kiinni, koska lauantaisin se on auki. Otan tän auton tänne sisälle, niin asiakas näkee sitten paljon paremmin tässä kuin valoisaa. Ei ollut tässä tullessaan nyt mitään hullua lumimyrskyä, mutta mä veikkaan, että kohta puoli alkaa se lumisade. Eli kun mä lähden tonne takaspäin sitten rullaamaan, niin silloin sataa lunta. Asiakas ilmoitti, että bussi on myöhässä, 10-15 minuuttia menee ja mulla sopivasti nyt aikaa sitten vielä käydä vähän läpi tosta noita muita hommia. Asiakas tosiaan tuli ja meni nyt koeajolle. Mun mielestä Blade oli tosi mukava tuntunen, siinä oli tosi hyvät varusteet. Adaptiivinen vakkari, erityisen iso plussa. Ja käyn nyt kokeilemaan ja katsotaan mitkä fiilikset sit jäi siltä osin, että lähteekö auto mukaan. Mä vedän nyt safkat tässä välissä. Tässä välissä koita yhdistää tuon tulostimen, jos tarvii kauppasoppareita tulostaa, niin kaikki on valmiina. Toimi. Et toimi. Ei toiminut. Uusi yritys. Toimii. Testilappuja. Nyt voi syödä rauhassa. Sähkölasku oli niin kova, että seuraava kuukauden vedetään makaronia ja jauhelihaa. Viime kuun sähkölasku oli 647 €. Ei vaan, tää on oikeesti hyvä. Meikä dikkaa. Sitten tässä on vielä tuommoista tulista kastiketta päällä, niin on hyvä. Satoin näkee täällä kaapipohjalla tämmösen yksinäisen limun. Ei kai Jesse pahastu, jos tää on juotu. Kai tää tarjoltavaksi on tää. Kiitti. Aina kun on viimeinen jäljellä, niin kukaan ei viitti sitä juoda. Kiitos. Toyota Blade meni kaupaksi. Erityisen iso kiitos asiakkaalle. Onnittelut uudesta kiesestä ja tervetuloa JDM-autojen pariin. Nyt mä mietin, että minkä auto mä ottaisin tästä alle, kun mä lähden tonne Vantaalle päin takaisin. Mä otan Toyota Aqua. Nappaan sen nyt liikennekäyttöön ja lähden rullaille sillä takaspäin. Ja muista hei tykätä videosta, jos dikkaat näistä meikäläisistä videoista ja kanava tilausko ei olisi pahitteeksi. Tolla. Sitten mä teen niin, että tosta pääsis suoraan ulos, mut siellä on tällä hetkellä auto edessä. Ne on lumen alla, niitä pitää siirtää, siellä on kylmä. Mä oon laiska. Mä siirrän tätä Nissan Simaa tästä edestä poikittain tonne. Vekslaan tän tosta näin ja näin ja näin. Ja ajan tosta ovesta ulos. Ei muuta kuin tonne lumimyrskyyn. Pitää käydä tankkaamassa, range näyttää nollaa. Suunta kohti tankkausasemaa.
tää on vasta alkua. Koko yö sataa. Nyt pääsee lumihommeen ja Inka vähän aloittelikin tästä jo, kun skidit meni nukkumaan. Tuo oli varmaan niinku oikeesti sairaa keli niinku ajaa autolla. Ehkä myös sekin, että oli niinku 2 tunnin matka. Mut ei oo aikaisemmin ollut tommosta ja oli aika paljon autojakin liikenteessä, niin oli aikamoista lumipölyä koko matkaa. Automyyjä kun on ammatiltaan, tuontiautoja tuodaan Japanista ja tosi usein tulee kysymyksiä näistä niin kuin legendaarisimmista JDM-autoista, että paljon semmoisen tuominen maksaa tänne Suomeen. Monella on kuvitus vielä, että ne on paljon edullisempia, mitä täällä Suomen päässä on. Mä otin tuossa muutaman esimerkin tämän päivän huudoista ja yhden tuolta tilastoista, niin tsekataan paljon maksaa R34 Skyline tänä päivänä Japanista Suomeen tax-freenä. Tax-free-hintaa sisältyy tosiaan auton ostohinta, foppikulut eli huutokauppakulut sinne Japanin päähän, rahtikulut, sitten tulee Suomen päässä alvit ja tullimaksu, ja sitten on vielä satamamaksu, ja silloin auton voi hakea satamasta itse pois. Ottakaa huomioon, että me puhutaan niin yksilöllisistä autoista, automallista, että hintahaitari on jäätävän iso. Auton hinta on tosi paljon kiinni siitä auton kunnosta, spekseistä ja kaikesta. Niitä on tosi vaikea määritellä, että jos tää auto nyt maksaa vaikka 10 tonnia, se ei tarkoita, että sä välttämättä löydät 10 tonnilla toista samanlaista. Ottakaa huomioon silti, että nää on kaikki niin erilaisia. Ne ei ole semmoista stokkikamaa, mitä on tuolla 5 samanlaista myytävänä. Mulla on 3 esimerkkiä ja mä tosiaan otin nää 2 ensimmäistä nytten niin kuin tän päivän huudoista. Ja sitten viimeisen mä otin tuolta tilastoista, mitä on 3 kuukauden sisään niin kuin myyty, koska tämän päivän huudoissa ei ollut semmoista yksilöä myyty. Mä laitan niitä huutokauppakuvia tähän screenillä sitten vähän rullaamaan, niin näette sitten, että minkä näköisestä yksilöstä me puhutaan. Ja tällä videolla mulla on esimerkkinä tosiaan ainoastaan niissä Skylinein R34 korimalli. Ensimmäinen on ER34, vaparimanuaali R34. Tämä on vuosimalli 1999 ja tällä yksilöllä on ajettu 171 000 kilometriä. Ja tää eka yksilö on tosiaan vaparitekniikalla, eli ei ole ahdettu ja tää on manuaaliaskilla. Eli tekniikkana tässä on RB25DE. Tän yksilön kohdat näkee, että on korin osaa vaiheltu, on monta eri väristä pellin osaa siellä ja puskurit vaihdettu, niin on tosi vaikea sanoa, että missä kondiksessa se auto on ollut siellä päässä sitten. Ja tää kyseinen yksilö meni huutokaupassa 1 815 000 jeniä. Se on euroissa noin 12 600 se auton ostohinta siis pelkästään. Mä nyt pyöristelen noin eurot ja sentit, niin se on paljon selkeämpi sitten, koska kumminkin tämän hintaista auto kyseessä, sillä ei ole nyt tässä vaiheessa väliä, kun otetaan esimerkit. Tosiaan kun se huutokaupan kautta se auto ostetaan, tai välittäjän kautta, välittäjän palkkio on tällä hetkellä 100-150 000 jeniä. Jos me otetaan nyt siitä puolivälistä 120-125 000 jeniä per auto, niin puhutaan 850 euroa per auto, jos toi kulu sitten auton ostohinnan päälle. Rahtikulun karkea arvio tällä hetkellä per auto on 2500 euroa. Se on noussut huimaa tahtia tässä, jos puhutaan, että vuosi puolitoista vuotta sitten oltiin vähän päälle tonniluokkaa tämmöisessä autossa. Tästä summasta lasketaan tulliosuus, mikä on tällä hetkellä 5%. Se oli aikaisemmin 6,5, mutta nyt hiljattain se laski 5%. Lasketaan alviosuus, eli 24% tulee tästä summasta. Sitten tämän hinnan jälkeen meille enää jää satamamaksu, mikä on noin 190 euroa, joka maksetaan täällä Suomessa sitten, kun auto haetaan. Eli 190 maksetaan, niin sitten sä pääset sen auton noutamaan tuolta satamasta. Tämä on tosiaan tax-free hinta. Tähän ei ole mitään muita kului lisätty kuin pelkästään se auto Japanista Suomeen, että sä pystyt sen noutamaan siitä. Ja tämän kyseisen vaparin manuaali Skylinein hinta olisi ollut Suomeen tax-freenä 21 000 euroa pyöristettynä. On siinä hintaa tollaselle pelille. Mut otetaan nyt heti seuraava yksilö sitten perään. Seuraavana meillä on sitten R34 korimalliltaan myös, mutta nyt on 2.5 GT Turbo. Kyseessä on 1998 vuosimallin Skyline manuaali askilla. Tää oli niinku kunnoltaan todella siisti. Tää on niinku oikeesti hyvän näköinen, näette tästä kuvista.
3,5 grade arvosanalla. Tää on niinku huutokaupasta. Tää auto myytiin huutokaupassa 3,200,000 jeniä. Ja tän euroissa pyöristettynä 22,300 euroa. Se on se pelkkä auton ostohinta niinku huutokaupassa. Tähän tulee 850 euroa huutokauppakulut. Sitten 2,5 tonnia rahtia päälle. Ja sitten siitä vielä 5% tullimaksu. Siitä sitten alvi 24 koko köntästä. Ja tämän summan lisäksi tulee vielä satamamaksu. Se oli se 190. Ja pyöristettynä auto tax free hinta 33,600. Että sen voi hakea tuolta Hangon satamasta pois. On siinäkin hinta, jos mietitte 2 vuotta sitten täältä Suomesta olisi saanut ihan näyttelykuntoisen pelin 20 tonniin. Siitä vielä pari vuotta taaksepäin, niin onnittelut niilläkin ollut tällä hetkellä Skyline tuolla pihapuolella. Siinä oli meidän malliesimerkki numero 2. Ja sit meillä on 3. vielä. Ja tähän viimeisemmäksi meillä tulee R34 GTR V-spekki. Tää ei ollut niinku tän päivän huudossa, kun mä tätä videoa otan, vaan mä otin sen tuolta tilastoista, missä näkyy myyty auto ja mihin hintaan se on mennyt. R-grade yksilö, eli todennäköisesti tohon on niinku tuo konepelti vaihdettu, että sen takia se on R-grade. Ja niin tuohon aikaisempaan, niin se oli 170 000 ajettu. Miettikää, 170 tonnia ajettu, et ei ollut mikään alle 100 tonnia ajettu peli. Ja tää yksilö on niinku 150 tonnia ajettu, eli on siinä kilometrejä kans takana. Ihan mukava vertailu, kun se ensimmäinen yksilö oli 171 tonnia ajettu, tää toinen yksilö oli 170 tonnia ajettu ja tää on 150 tonnia. Et kilometrihaarukka menee näissä aika samoissa. Ja tää kyseinen yksilö on myyty huutokaupassa 9,940,000 jeniä. Ja tää on pyöristettynä 69,000 euroa. Siis miettikää. Siihen tulee huutokauppakulut 850, veikkaan ettei edes toi enää riitä, mutta mennään nytte sillä. Ja rahtikulut 2,5 tonnia päälle. Sitten tulee siitä summasta tullimaksu 5%. Tästä köntästä sitten 24% maksetaan alvit. Ja satamamaksu 190 päälle, niin pyöristettynä 94,500 euroa olisi tax-freenä toi Skyline, että sen voisi noutaa Hangosta pois. Ja ottakaa huomioon, että ne saa kilpiin asti, niin siihen tulee niinku rekisteröintikatsastus, valomuutokset, huoltokulut. Näissä autoissa ei ole tosiaan mitään hajua, että mitä sieltä tulee vastaan, miten paljon joudutaan vaihtaa, on jakopäät ja näin edespäin. Eli huoltokuluihin pitää varata rahaa. Sitten tosiaan kun auton käyttöönottoilmoitus tehdään, tulee sitten autoverot vielä päälle, niin tää viimeinen yksilö, mä väitän, että niinku 100 tonnia joutuu semmoiseen varaamaan, että semmoisen saa kilpiin asti. 100 tonnin melkein 25 vuotta vanha Nissan, niin silloin hintaa. Se on arvokas auto. Mut semmoiset esimerkit mä halusin tuoda nyt tässä teille videoparissa. Monelle varmasti avaa vähän sitä hintahaarukkaa, että miten paljon maksaa nykyään Nissan Skyline Japanista tuotuna Suomeen. Mut se video sitten tällä kertaa siinä. Mä kiitän kun katsoit videon ja ei mulla muuta. Tykkää videosta jos tykkäsit ja kanava tilasko jos pahitteeksi. Jos haluat jatkossakin nähdä meikäläiset tekemistä, niin siellä on se joku hälytyskellonappi, niin paina sieltä, niin oot ajan tasalla. Kiitos ja näkemiin!